nuoruudesta yhdellä kaverilla oli uusi Mitsubishi Galant. Ja että se oli upea auto. Terve Asko! No terve! Moi, ootko opera menossa? Joo, on. Hyppää Mitsubishin kyytiin. Kiitos. Saataisiko Lähi-Tapiolan Savo-Karjalan toimitusjohtajana aikamoisella maakunnallisella aitiopaikalla ja tietysti varmaan kulttuurielämäkin tulee monella tapaa vastaan, niin miten sä näet tuon niin kulttuurin tukemisen merkityksen teille? Tämähän on meille ihan hyvin tärkeä monessakin mielessä, että jos ajatellaan niin päin, että ensinnäkin tämä Savonlinnan oopperajuhlat täällä, missä tälläkin hetkellä ollaan menossa, niin tämä tuo paljon tänne ihmisiä ympäri valtakuntaa ja kansainvälisestikin ihan merkittävästi väkeä tänne, niin tämä on meille tosi tärkeää, että näitä paikallisia tapahtumia on ja tämä säilyy tämä tapahtuma ja siksi halutaan ihan merkittävästi olla myöskin tässä mukana ja tukemassa. Tämä koskettaa ihan paikallisia yrittäjiä, meitä kaikkia ihmisiä, ketkä täällä käy. Ja ihan mahtavaa tämä kesä kaiken kaikkiaan, eli täällä voi tulla sitten ihmiset nauttimaan ja viihtymään oopperasta sekä myöskin tästä mahtavista puitteista, mitä täällä on. Mitä sä sanoisit sellaiselle yritykselle, joka miettii, että kannattaisiko lähteä mukaan tukemaan tämmöistä paikallista kulttuuria? Kehottaisin ihan vahvasti miettimään ja varsinkin ihan nimenomaan sitä kokonaisuutta. Helpostihan me lähdetään miettimään siitä oman yrityksen kannalta, että ketkä täällä on, onko nämä just sitä asiakaskuntaa, ketkä täällä asioi ja tulee tänne oopperavieraaksi. Mutta pitää myöskin ajatella niin päin esimerkiksi, miten me tätä mietitään, että tähän tuo sitten elinvoimaa tänne ihan kaikille yrityksille. Että tämä pysyy tämä tapahtuma sellaisena, että saadaan tämä runsas väkimäärä tänne, mitä täällä tänäänkin esimerkiksi on. Miten Savonlinna on sulle muuten tuttu, että onko sulla jonkinnäköinen sidos tähän seutuun tai tähän kaupunkiin? No mulla ei varsinaisesti Savonlinna ole tuttu. Mä oon ollut nyt tällä alueella noin 9 vuotta tuolta Lounais-Suomesta muuttaneena, mutta Savonlinna on työn kautta tietenkin tullut. Että tämähän on upea kaupunki. Aina sanotaan, että kaikki suomalaiset kaupungit on aina kesäkaupunkia, ne on siellä kesällä, niin on tämä Savonlinna myöskin, mutta on täällä ihan talvellakin on ihan mukavaa ja viihtyisää. Eli siltä kautta ja sitten tietenkin nämä tapahtumat, niin kuin tänään tämä oopperajuhla, niin tuo sitä sellaista niin kuin yhteenkuuluvuutta myöskin. Toinen semmoinen omakohtainen kokemuskysymys. Sä istut Mitsubishin kyydissä ja onko sulla jotain muistoja liittyen tähän autoon? Tämä on hyvä kysymys. Mulla on nuoruudesta yhdellä kaverilla oli uusi Mitsubishi Galant. Ja että se oli upea auto ja mä muistan, että mietin aina, että jos tällaisen mä haluan. Ja no, sitä ei ole koskaan kuitenkaan tapahtunut. Mulla ei Mitsubishia itsellä varsinaisesti ole ollut, mutta jäi tämä mieleen, että kadehtiin ja katsoin hopeaharmaa Mitsubishi Galant. Oli se hieno. No nyt Ooppera ja Savonlinna toi sut yhteen Mitsubishin kanssa. Kyllä. Joo. Upea autohan tämä on. Joo, kyllä tässä kelpaa ajalla. Kyllä. Ilmasto jotenkin pelaa näin lämpimässä. Joo, tämä on upeata. Mites tehtikö toimitusjohtaja pitää lomaa ja miten vietät tätä lomaa? Pyörikö ajatukset työssä vai mökkilaiturilla? No tietenkin heti alkuloma menee aina vähän, että pääsee siihen lomamoodiin käsiksi, eli lomafiilikseen ja muuta. Että kyllä se loma menee aika perinteisesti mökkeilen ja rentoutuen ja ihan tässä kotimaassa viihtyen. Eli Suomen kesä on niin upea, että täältä harvoin raski sitten lähtee kesällä minnekään, että ne on sitten ehkä talviaikoja sitten, mutta että kyllä pitää ihan perisuomalaisittain, että mökkeillään saunotaan ja nautitaan lomasta. Näinpä. Tuolla se Olavinlinna alkaa jo hämöttää. Päästään kohta nauttimaan esityksestä, mutta viimeinen kysymys vielä ennen sitä. Joo. Onko hän enemmän järvi- vai metsäihminen? Tosi vaikea kysymys. Ehkä vähän molempia. Eli sekä metsässä on ihan mahtavaa olla, mutta myöskin tämä järvimaisema. Tähän aina vetoaa, tämä lumoa aina tällä kauneutellaan ja varsinkin näin upeana kesäiltana niin on hienoa. Hei, hyvä. Kiitos. Erittäin hyvää oopperaesitystä. Joo, oli hyvä kyyti. Mahtavaa.